Pia Kossaan League of Legends -pelistä, Janna Star Guardianskinista. Mä oon käynyt Desukonissa 3 kertaa aikaisemmin, ja talvella täällä Sibeliustalolla on semmonen Desukon Frostbite, ja sit on käynyt siellä kanssa 2 kertaa. On paljon erilaisia ihmisiä ja sitten kaikkea nähtävää, erilaisia ohjelmia, et sinänsä mukava nähdä samanhenkistä porukkaa ja muita ihmisiä, jotka pukeutuu, ja sit pääsee ostelemaan myyntipöyviltä, ja se on mukava. Usein kävijöille sanoisin, että kannattaa rohkeasti tulla omana itsenään, ihan mitä tahansa vaan päälle, ja rohkeasti tulla vaan katsomaan, että minkälaisia juttuja täällä on. Suosittelen ihan kaikille, jos kiinnostaa yhtään anime tai peli tai muu populaarikulttuuri. Kaikille hyvää konia ja kannattaa tulla ensi vuonna katselemaan. Varo tätä. Mä olin osastolla, niin mun veli piirtui, että...